Pienellä lammella metsän keskellä asustaa telkkäperhe. Telkät ovat sorsien heimoon kuuluvia vesilintuja. Telkät viihtyvät erityisen hyvin Suomessa. Telkkä on vilkas ja pirteä lintu, joka on hyvin valpas ja varovainen. Kultasilmä on telkän poikanen, joka keväällä kuoriutui munasta ja tuli tälle pikkulammelle emonsa johdattamana yhdessä sisarustensa kanssa. Kultasilmä on koko sukeltaja, mikä tarkoittaa, että se osaa sukeltamalla hakea ruokaa lammen pohjasta. Kultasilmä harjoittelee lähes koko päivän sukeltelua emonsa valvonnassa. Myös kultasilmän sisarukset ovat mukana harjoittelemassa. Välillä kuitenkin koko poikueen on tultava lepäämään ja lämmittelemään pehmeälle rantahetteikölle. Silloinkin emo valppaasti tarkkailee, ettei mikään vaara uhkaa poikasia. Siinä poikaset ehtivät myös katsella, millaista elämää rantasammalikossa oikein on. Kultasilmä huomaa koppakuoriaisen, jota sanotaan sitsontiaiseksi. Sitsontiainen viipeltää kiirevilkkaa omille teilleen. Sitten kultasilmä näkee kauniin perhosen, jonka voisi ottaa vaikka nokkaansa, jos kerkiäisi. Kaikkein nopeimpia lammen yllä liikkujia ovat kuitenkin sudenkorennot, joita on turha edes yrittää saada kiinni. Mutta voi, mitä kultasilmä sitten näkeekään? Kukkakärpänen on mennyt kukkaan, mutta jäänytkin kiinni. Sammalikossa on houkuttelevan kauniita kihokkeja, jotka vetävät hyönteisiä kauneudellaan puoleensa, mutta kun pikku siivekäs menee sen lehdelle, jääkin se kihokin ruuaksi. Kauempana rannalla on iso keko. Kultasilmän emo selittää, että se on muurahaiskeko. Muurahaiset ovat hyvin ahkeraa väkeä ja tekevät jatkuvasti työtä tuodakseen ruokaa ja rakentaakseen pesää. Emo kertoo kultasilmälle, ettei tämän tarvitse vielä tänä kesänä ajatella muuta kuin leikkimistä lammella ja tietysti pitää harjoitella sukeltelua. Aikansa ihmeteltyään maailmanmenoa kultasilmä lähtee taas uimaan lammelle, missä emo jo odottaakin. Emo seuraa tarkkaan, kuinka kultasilmän sukellusharjoitukset sujuvat. Huomenna on uusi päivä ja sitten taas jatketaan. Hei!